Syvällä luonnon syleilyssä, missä tuuli kuiskii puiden lehdissä, avautuu tarina levollisuudesta ja yön rauhasta. Kuvittele mielessäsi pehmeä kuun valo, joka laskeutuu kuin lempeä peitto maailman ylle ja sulkee sen syleilyynsä. Kerron sinulle tarinan tähtien tanssista taivaalla, joka kutoo yön verhon rauhalliseksi. Jokainen tähti on kuin valon pisara, joka valaisee pimeyden kauneudellaan. Kerron sinulle tarinan metsän huminasta, joka laulaa kuin lempeä sävel, rauhoittaen levottoman mielen. Kuvittele olevasi pehmeällä nurmikolla, kaukana kaupungin melusta, ja tunne kuinka luonto ympärilläsi hengittää yhdessä sinun kanssasi. Kerron sinulle tarinan purojen solinasta, luonnon omasta unilaulusta, joka hellii korvia ja kuljettaa mielen lempeisiin uniin. Kuvittele olevasi joen rannalla, kuuntelemassa veden hiljaista tarinaa. Ja kun tämä tarina päättyy, voit sulkea silmäsi ja tuntea rauhan laskeutuvan yllesi. Yö on lahja, täynnä hiljaisuutta ja unen taikaa. Unessa voimme olla missä haluamme ja mitä haluamme.